Huomenta! Aivan kuten haluatte, ylhäisyys. Missä? Mun nimi on Ismo Laitela. No kyllä mullakin on ylpeyteni. Mutta antaa mennä, kun on alamäki taas. Ja nyt ulos täältä! Ja sä lähdet. No niin! Haluaisit, että mä tuun mukaan? No hyvä on! Oi. Ei saa mä tullut huonoa aikaa. No vai helvetin. Epäilemättä. Ei lata nyt! Noin! Avaa! Nonni. Hiljaa! Mitä helvettiä? Niinpä tietysti. Terve meno vaan! Noin! Perkele! Buble mahti! Perkele! Musta kasi. Hei! Oli sen verran höyryjä päässä. Perkele! Ehtii ne taistelusuunnitelmat tehdä myöhemminkin. No kyllä, yksi tämmönen äijäkä pärjää. Joku roti sentään. Lähetä viippas. Jumaliste! No se on sitä perhe-elämää. Noin! Ei lata nyt! Sinne vaan! Minä pysyn tässä. Taisi mennä veripäähän. Pakkohan mun on jotain tehdä. Ei lata nyt! No niin täällä. Missä? Mä lupasin yhdelle kaverille, että mä tuun käymään täällä. Parasta kai tässä lähteä lapsimaan sinne kaupalle päin. Haluan olla onnellinen, perkele! Jumaliste! Nyt tehdäänkin rikosilmoitus. Poimia pellostani mansikat. Mitä? Ei ole tehneet muista syntistä tekoa pitkään aikaa. Mitä helvettiä? Kuulinko mä oikein? On silti hyvä, että näe minua nyt. En tahdo, että teokseni sä järkytyt. Melkoinen sonni! Kai tässä on vaan tunnustettava, ettei mua mitkään terapiat pysty enää auttamaan. Head north and try not to run into any gecko along the way. No en! Sitä on paljon muutakin, mihin pitäisi kiinnittää tarpeeksi huomioon. Oho. Otetaanko kisa, että kumpi ehtii ekaksi perille? No niin! Sitkeyttä vaan. Näin nopeasti. Tää teki oikein Edwardtia. Hei! Mä en oo Sonne! Ota mitään vastaan. Otas tosta. Sonne!
En ikinä. Tekopyhä paska. Voi saakeli! Sonne! Ei kai vaan sun sydän. Sonne! Saakeli! No en! No niin! Tadaa! Laitela. Ismo Laitela. Miten voin palvella? Sinä turpa kiinni nyt! No miten mä voin vältellä sitä, jos se kerran väkisin tunkee ovesta sisään? Voi helvetti! Tästä irti! Tapaa sun! Höpö. Irti siitä! Noin! Sä et voi ajaa mua täältä pois. Tää on mun koti. Saakeli! Ihan kateeksi käy. En varma! Mä ei mulla oo kivääriäkään. Hei! Meni mun suunnitelmat vähän pieleen. Se metsästysporukka, se taitaa olla melko kokenut. Katsokaapa kaakeleita. Miten jalkaisi tämmönen voi olla edes mahdollista? Se on hävinnyt. Mulla on siitä vähän huonoja kokemuksia. Kärsivällisyys näissä puhissa on tärkeetä. Siinä on herkkua teille molemmille. Kierrelkää ja katselkaa vaan ihan rauhassa. Mutta minä pysyn tässä. Paketti hiivaa. Mä sanoin, että tärkeintä tässä on tää puuhailu eikä sunkaan se lopputulos. Meikäläinen puhaltaa, niin peli poikki. Niitä ei musta herkkomelmaa. No, ei me täällä niitä syödä. Reitti selvä, ole hyvä ja poistu. No kyllä tämä tuli nyt jo selväksi. Oli miten oli, mutta ei musta ole toisten asioita hoitamaan. Ismon salaisella nakkikastikkeella. Vaikka kyllähän pestit haalarit aina mukavampia. Niin siis mä tarkoitan, että et se salaatilta näytä vaan hyvältä. Ei lata nyt! Noin! Teillä noin palvelut pelaa monella tapaa. Mä en vaan pystynyt kontrolloimaan itseäni. No, tää oli vasta alkulämmittelyä. Siis mulla ei oo aikomustakaan hyppiä enää. No hyvä on. Ei siitä kirjallisesti sovittu. Piti päästä leikkimään sankaria. Terve.